QR-koodin tekeminen mobiilisti ja tietokoneella. Hanki älypuhelimeesi QR-koodin lukija. Tässä esimerkissä käytämme QR-readeria iPhoneille. Klikkaa sovellusta. Kosketa vasemmassa alakulmassa olevaa QR-koodin kuvaa. Valitse alareunasta kohta Creator halutessasi tehdä oman QR-koodin. Jos haluat, että koodisi johtaa nettisivulle, valitse ylin vaihtoehto Create Web URL Code. Kirjoita osoite, jonne haluat koodin lukijan johtavan, ja paina yläkulmasta Create. Tässä on koodisi. Paina nyt nuolta oikeassa yläkulmassa. Täältä pystyt tallentamaan koodin tai valitsemalla kohdan Share Cure Image. Voit lähettää koodin vaikkapa sähköpostilla koneellesi printattavaksi. Samalla tavalla toimitaan, jos halutaan piilottaa koodiin tekstiä. Valitse Create Text Code. Kirjoita haluamasi viesti ja paina Create. Tässä on koodisi. Ja jälleen voit tallentaa tai lähettää koodin eteenpäin. Netti on pullollaan erilaisia QR-koodigeneraattoreita, joilla voit luoda koodin nettiselainta käyttäen vaikka omalla työkoneellasi. Yksi on Deliver-palvelun QR Code Generator. Nettigeneraattorit toimivat samalla periaatteella kuin mobiilisovelluksetkin. Mukavaa QR-koodailua!